Ja nyt olisi tehty se tällainen jalokiviarpamalli ja halpis. Eli 2 euron hintainen arpa. Ja tämä on eka kerta, kun tämmöistä arpaa on tullut ostettua. Eli jos voittonumero on sama kuin raaputtamasi sinun numerosi, voitot sen alla olevan rahasumman. Jahas. Vai sellaista, no katsotaan. Mitä sieltä paljastuu. Ventti. 2-1. Okei. No lähdetäänpä sitten tuolta väärästä päästä etenemään. 1-1. Puti. No ei sillä olisi tullut kuin 50. Kahdeksantoista, se vaan pienenee. Neljätoista, ei. Ei näytä hyvältä. Menikö nyt rahat kankkulan kaivonne ja ihan tarkoituksella on sitten viereen laitettu, eli 20 ja 19 molemmilta puolilta tietysti. Ja 0,4. Se meni kansanterveydellä näihin kuviin, näihin tunnelmiin.